Tässä on auton rengas, jota hyväksi käytän tässä pilkkomisessa. Katselen, missä niitä oksia on. Ja sen mukaan sitten pilkon näitä. Here I have a worn out tire, which I will use while I'm splitting with the Leveraxe. And here are a lot of branches as well. So they won't be any problem, you'll see later. Ladon näitä puita tähän nyt näin väljästi autorenkaaseen. Ja sitten pilkku. En suinkaan lyö oksan kohtaa, vaan pyrin jättämään oksat omaksi pilkkeeksi. I do not hit into the branch. I leave the branches as an own split. And I start here on the side. Here's the branch and I hit first here. So. Alright. No niin. Tässä sitä pilkettä nyt tuli sitten. Hello. No problems. Otetaanpa tuosta toinen. Siinä on oksan kohta. Otan tuosta sivuista ensin pilkkiä pois. Tuosta otan toisen kohdan. Näin. Ja tuon jos vielä haluan pienemmäksi, niin otan tosta. So it goes. No problems. Tässä on oksa. Ja tässä on oksa. Aloitan tuosta sivusta. Ensimmäinen pieni oksa, ei pulmaa. Tuosta. Jälleen katsotaan. Tässä on nyt oksa tuossa kohtaa, jätän sen omaksi pilkkiksi. Osumma tarkoitin näin. Siinä on nyt se. Ja sitten tuosta. No niin, tällä lailla. Enpä nähnyt juurikaan pulmia oksissa. I didn't see any problems with the branches. Let's take the next one. Oksia. Näin. Otetaan ensin tästä sivusta. Että oksa jää jälleen omaksi pilkkeeksi. Näin. Vaan näin pitkällä. Tuosta kohtaa. Noin. Jäljellä tällainen könttyrä. Koitamme tuosta. Siitä lähti pieni lohko. Vääntöä niin paljon, että se katkaisi sen. Ja tuosta. Tällaisia oksentappia ei kannata tietystikään jättää puihin mitä pilkkoa, koska ne paljon enemmän sitten tilaa varastoitaessa. And so on. Maybe my English speaking friends could see in the pictures how it goes. My English is not that good that I could explain perfectly all the techniques, but you will learn it later.